Ilmaahan ei tunnetusti voi pestä. Kiva. Mitä? Terve ja Mitä hei. hitto? Ismo, ja tänään mä näytän teille kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan. Paska. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa. Sperma. Sen uusia. kannattaa olla liian kylmää, ettei käsi palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Ismo. Ja tässä on Poliisi. Ja Paska. nyt me upotetaan tää sisumitten Makuuhuoneeseen. Pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veteen. Mitä ihmettä tätä on oikein puhua? Peräkamerin pois.